niin, tänään 5-0 takki. Mitkä fiilikset? No, aika huono. Debyytti tuli, mutta tällainen häviö niin vitkyä. Mitään muuta, miten tästä eteenpäin? Otetaan opiksi tästä pelistä, katsotaan vähän mitä tehtiin väärin ja mitä voisi tehdä paremmin. Mitä hyvää tässä ottelussa oli? Jaa, ei varmaan mitään. Näillä tunnelmilla eteenpäin. Kiitos. Kiitos. Tempa.